Web of Science on laaja, monitieteinen tietokanta, joka sisältää tietoja tieteellisten lehtien artikkeleista. Tällä videolla esitellään lyhyesti aiheenmukainen haku ja perustyökalut Web of Scienceissa. Kun teet aiheenmukaista hakua, käytä Documents-välilehteä. Web of Science jakaantuu tieteenaloittaisiin alakokonaisuuksiin, jotka näkyvät kohdassa Editions. Mutta voit hyvin tehdä hakua koko tietokannasta. Otetaan tässä hakuaiheeksi maaperän pH:n vaikutus muovien hajoamiseen. Kirjoitetaan aiheen keskeiset sanat hakuun, ei koko aihetta sellaisenaan. Minä voisin kirjoittaa ne kaikki tähän yhdelle riville, mutta nyt otankin mukaan useampia rivejä, sillä se helpottaa hakua jatkossa. Haku tehdään aina englanniksi. Plastic. Decomposition, soil pH. Soil pH on niin sanottu sanaliitto, eli fraasi, eli sanat esiintyvät yhdessä peräkkäin. Jotta haku huomioisi tämän, pitää sanat kirjoittaa lainausmerkkien sisään. Hausta tulee näin tarkempi. Ennen hakua vaihdan vielä haun kohteeksi, eli hakukentäksi topikin. Se kattaa otsikon, avainsanat ja tiivistelmän. Sillä on hyvä aloittaa, jotta saa aiheenmukaisia tuloksia. Tarvittaessa sitten voi vaihtaa kentäksi väljemmän All Fields, eli kaikki kentät, tai suppeamman Title, eli otsikko. Hakukenttien ei tarvitse välttämättä olla kaikilla riveillä sama. Käynnistän haun painamalla Search. Tuloksia tuli nyt 17, mikä on aika vähän. Joskus sekin toki riittää. Palaan nyt kuitenkin vähän muokkaamaan hakuani, jotta saisin isomman tuloksen. Se tapahtuu yläkulmasta painamalla Search. Tällä kertaa lisään hakuun sanavaihtoehtoja. Muovi voi olla maaperässä myös mikro- tai nanomuovina, microplastic ja nanoplastic. Saan nämä sanat mukaan hakuun joko kirjoittamalla ne tähän erikseen tai näppärästi käyttämällä sanankatkaisua, eli tähtimerkkiä. Katkaisumerkillä korvataan osa sanasta. Sanan voi katkaista alusta, kuten tässä tapauksessa kannattaa tehdä, tai keskeltä tai lopusta, jolloin saadaan mukaan erilaisia sanajohdannaisia tai taivutusmuotoja. Tässä lisään myös loppuun katkaisun. Web of Science huomioi jonkin verran erilaisia taivutusmuotoja automaattisesti, kuten verbejä ja usein yksikön ja monikon. Nämä eivät kuitenkaan toimi, kun käytetään lainausmerkkejä. Kannattaa siis olla valppaana eri sanamuotojen suhteen ja käyttää katkaisua mieluummin liikaa kuin liian vähän. Haussa voisi myös huomioida yksittäisiä muovilaatuja. Lisään tähän hakuun PET-muovin, joka on yleinen muovilaatu maaperässä. Saan sen mukaan kirjoittamalla hakuun PET-sanan plastic perään ja kirjoittamalla sanojen väliin operaattorin OR. Eli kumpi tahansa näistä sanoista sopii mukaan hakutulokseen. Hajoamisille on myös vaihtoehto degradation. Lisään sen hakuun samalla tavalla OR-operaattorin avulla. Nämä OR-operaatiot on helpointa tehdä juuri näin, että alkuperäiset sanat on kirjoitettu eri riveille. Rivien välillä pidetään AND. Hakutulos järjestyy näytölle siten, että osuvimmat eli relevanteimmat tulokset ovat ylimpänä. Järjestyksen voi vaihtaa kohdasta Sort by, vaikkapa uusimmat tai eniten käytetyt ensin. Hakua voi myös pikamuokata lisäämällä valmiita hakusanoja Add Keywords tai hakemalla tulosten sisältä jollain tarkentavalla sanalla Search within Results. Edelleen hakutulosta voi rajata erilaisilla filtereillä, joita on monenlaisia. Hyödyllisimmät ovat ehkäpä julkaisuvuosi, dokumenttityyppi ja Web of Science Categories,
josta voi rajata aihealueen, jota tarkastellaan. Artikkeleita pääsee arvioimaan heti. Tiivistelmät voi lukea tässä. Itse artikkelin saa auki klikkaamalla alareunassa näkyviä linkkejä, Find It, joka tarkistaa kirjaston tilaamat aineistot, tai sitten suoraan lehden sivulta tai muualta Full Text-linkistä. Muista, että osa artikkeleista saattaa olla maksumuurien takana, jolloin niitä ei pääse lukemaan, vaikka linkki onkin tässä olemassa. Aukaisemalla artikkelin saa vielä lisää tietoja. Tarjolla on tietoa viittauksista, eli citing, tämän ja muiden artikkeleiden välillä, mikä on yksi tapa jatkaa hyvien tulosten etsintää. Myöskin You may also like-valinnasta voi saada lisää hyviä lähteitä. Paljon muutakin analyysiä artikkelista on tarjolla, mutta kaikista härpäkkeistä ei tarvitse perushakijan välittää. Palataan tuloslistaukseen. Voit ottaa talteen haluamiesi artikkelien tiedot valitsemalla artikkelit ja sitten export-linkistä valitset, mihin haluat tiedot viedä, vaikkapa viitteiden hallintaohjelmaan tai lähettää sähköpostiin. Lopuksi pääset tarkastelemaan tekemiesi hakuja hakuhistoriasta, johon on linkki täällä vasemmassa valikossa kellokuvake. Hakuhistoriasta voi tehdyt haut ottaa talteen tai tehdä jonkin haun uudelleen. Muista vielä, että on ihan luonnollista, että kaikki löytämäsi tulokset eivät ehkä ole sopivia juuri tähän hakemaasi aiheeseen. Jos löydät jotakin hyviä tuloksia, on haku onnistunut. Kokeile sitten hakua uudelleen hiukan eri tavalla ja voit löytää taas lisää uusia hyviä osumia.